Viime kastissa mainittiin kootusti, mitä me odotettiin tästä Insane Trilogista, eli siis Crash Bandicootin ykkös, kakkos, kolmos osien remasteroinnista, ja oltiin keskimäärin aika innostuneita, mutta yllättäen Pasi, joka oli aika skeptinen viime jakson, onkin pelannut sitä aika paljon, ja itse asiassa mäkin olen pelannut kaikki niistä läpi, ja itse asiassa kolmosesta jopa platina. Joo, täsmälleen sama juttu. Siis kolmosesta platina ja ykkösestä puuttuu muutama relikki, mutta muuten on siis time relikki, mutta muuten on jo 102% lasissa. Että kyllä joo, muistelisin kans sanoneeni, että ei yhtään kiinnosta. Ja ei mua kiinnosta yhtään. En enää kiinnostanut ja nyt ei kiinnosta. Niin no tässä sattui tämmönen vahinko, että siis totta, mä pelasin siinä Persona 5, mitä mä oon nyt pelannut jonkun aikaa, ja sitten sattui nousee kuume yksiltä, vaan silleen, että no vittu, että on vähän kipeä olo, ja silleen, että no hemmet, ei oikein nyt jaksa keskittyä Personaa, että huomen kuitenkin lähden töihin oli mikä oli, niin että jotain pelaamista ajan kuluu tässä, niin katsoin, että tänään just ilmestyy tässä yöllä vaihteessa, niin se Insane Trilogy, niin ostin sen ja hitto, no mä oon tykännyt aikaisemmiskin Crashista, se on sitä aikaisempaa samaa Crashia, täsmälleen sama niin kuin paketti, mutta paremmat grafiikat, niin kyllä se maistuu. Mutta eikö ne fysiikatkin muuttunut niin kuin kaikkien pelin yli, kun eikö ne on tehty sillä kolmosen moottorilla? Ei, ykkönenkin on kyllä silleen, että se tuntuu ykköseltä ja niin kyllä se tuntuu niin jokainen peli erilaiselta, niin semmoiset niin alkuperäisetkin tuntuu, että mä en ainakaan huomaa mitään semmoista. Niin kuin, että nämä porttauksen tehneet, tämä Vicarious Visions. Ei ole porttaus, ihan from scratch. Niin, mutta siis silleen, niin kuin, että siis, jotka teki tämän version, niin ne on sitten sanonut, että nämä oli niin kuin vaikeampia. Mä en tiedä, onko se myynyt. Mutta siis, ne meshit oli kaikki tallessa. Siis kenttien rakenteet on samat. Ja siis, että ne tässä oli se, että se hyppää niin kuin nopeammin kuin alkuperäisissä. Okay. Että se niin kuin, laskeutuu Crashin jotenkin nopeammin. Tai jotain. Niin, että se voi olla vaikeampi. Sun pitää vielä vähän enemmän niin kuin, tai asettaa ne hypyt. Ja, ja sitten jotkut haasteet on ollut niin on ihan minimaalinen. Vaikeampia. Ja sitten oli esimerkiksi nyt niin kuin fanipalvelusta lisää. Tähän ykkösenhän tuli tämä ennen julkaisematon Stormy Ascent-kenttä. Eli tämä niin sanottu vaikein kenttä, mitä Crashissa on ikinä. Veditkö jo? En ole itse asiassa kokeillut vielä. Mä latasin sen. Ei se nyt vaikea ollut. Siis mä, se on vaan pitkä. Mä varmaan kuulostan jotenkin niin kuin ylimieliseltä tai jotain, mutta kun jengi tuntuu jotenkin hirveästi hehkuttavan noita Crashien vaikeuksia, mutta ei se nyt kyllä ollut. Jengin pitää vaan niin kuin, you know, get good. No siis joo, siinä kuolee muutaman kerran ja that's it, niin kuin pelissä yleensäkin kuolee ja sitten ei se nyt, meniköhän siinä nyt 5 minuuttia, että sinä pääsi. Sanotaan näin, että jos niinku vaan pelaa kenttiä läpi, niin siellä oli pari sellaista kenttää, missä mä olin silleen, että niinku, et okei, tää niinku game design on tässä niinku epäreilua, silleen, että sä pääset johonkin kohtaan, sä menet tosi varovasti, että tuossa on joku laatikko, mä pyörätän siihen, niin siellä oli TNT takana. Joo, tuon mä muistan kanssa. Siellä on aika paljon niinku tällaisia joissain, varsinkin ykkösessä, sellaisia, niinku, että sun pitää kuolla, että sä tajuut, ja sit sä kokeilet uudestaan, niin ehkä sä et kuollekaan. Mä en tykkää semmosesta niinku designista ollenkaan, mutta sit kakkosessa ja kolmosessa, Cortex Strikes Backissa ja Warpedissa on taas niinku mun mielestä paljon semmoinen pelaaja ystävällisempi sen meininki. Ne on parempia pelejä. Ja ne on ihan suoraan mun mielestä parempia pelejä. No siin se on tuossa Insane Trilogyssä, niin siinä se on vähän erilainen, nimittäin ne TNT ja Nitro Box, nehän hehkuu. Ne heijastaa ne seinätkin sitä valoa. Koska nykyteknologia. So we can rebuild him, we have the technology. Mutta se muun muassa niissä jääkentissä jossain niistä, niin on semmoinen, että siellä on elämäboksi nitrojen takana. Vai muistatko myös? No mulle tuli mieleen... Ei justi, se meni toisinpäin, sori. Se rupes sekoilla. Mulle tuli ensimmäisenä mieleen niinku, suurin, niinku, ensimmäinen semmoinen R-paita rupes lentelemään niissä Crash 1, niissä, kun sillä sijaa pitää ratsastaa. Ja sit siinä on semmosia hyppykohtauksia, että sit tulee, sä tiedät tasan tarkkaan missä este on, sä tiedät miten sun pitäisi mennä siitä yli, mut siinä on joku siinä hitboxissa, joku semmonen outo reuna, jossa hyppäät jostain ja laskeudut jotain kautta, niin se osuu muka siihen. Vaikka sit mä katsoin niinku, mä otin capturea siitä ja katsoin, että en vittu varmana osunut tohon noin. Instant replay. 10 kertaa. Kelaa siellä sitten. 10 kertaa. Katsotaanpa nauhalta. Ja sit mä sen, ja sit niinku emäntä on vieressä silleen, että pitääkö sun huutaa noin paljon? Mitä vittua tässä tapahtuu? Sit niinku 19 kertaa, se menee ihan
ihan samalla tavalla, mutta se vaan menee läpi. Se on, mä en ikinä enää palaa tähän kenttään. Mut siis siinä on niinku joitain tommosia niinku vanhojen pelien fiiliksiä tulee, ne oli välillä vähän epäreilun niinku vaikeita, mutta se kuuluu jotenkin asiaan, niin nyt on niinku hemmoteltu sillä tavalla, että ei tämän pelit yleensä niinku rankase sua tolta, vaikka ne ei halua niinku liikaa antaa sulle sitä keppiä, vaan enemmän sitä porkkanaa. No mutta ei ne enää halua myöskään ohjaa sua pois. Ennenhän oli helpompaa tehdä pelejä, koska sun ei tarvinnut ostopäätöksen jälkeen enää murehtia mistään. Ei ollut patcheja tai muita saada. Niin, tai sitten jotain just se DLCtä. Että sä, että vitsi mä haluat jengiä ostaa muuta DLCtä. Eikä ollut nettifoorumia, missä jengi valittaa siitä pelistä. Niin, ja ihmiset voivat luoda mielipiteen sitten niinku sitä kautta. Mm. Mun käsittääkseni toi Crash Trilogia on myynyt niinku ihan poikkeuksellisen hyvin niinku Suomessa verrattuna. Joo, Suomessa on aika EO-ta ollut kaikkialla hetken aikaa. Mm. Siis sehän on ihan maailmanlaajuisesti, se oli kesäkuun myydyin peli. Joo. Maailmanlaajuinen menestys. Siis kyllä. Ihan mahtavaa. Ja siis niin kuin näyttää taas se, että tämmöisillä remasteripeleillä on, tai uudelleen tehdyillä versioilla vanhoista peleistä on markkinoita. Sanoiko toi, että remasteroiduilla peleillä on markkinoita vai että porukka on vaan odottanut sitä Crashia? On sitä odotettukin siis, varmaan, mutta silleen, että on semmoiset tietyt pelit. Niin kuin samaa näkee sitten Final Fantasy 7 hypestä. Siis jengi, mikä koskaan pelannut alkuperäistä, ei välttämättä edes tiedä sitä meininkiä, mutta ne on niinku siitä promoista jo, että miltä se näyttää. No on ihan silleen, että wow, tää tulee olemaan niinku iso juttu koskaan. Ja se niinku tietyt pelit on selkeästi semmoisia, että ne on ihan niinku jengi on ihan täpinöissä ja kaikki on myyty ennakkoon loppuun. Ja no se remasterreis alkaa olemaan kondiksessa, kyllä, että nyt niinku keskitytään oikeisiin asioihin siinäkin, eikä vaan remasteroida kaiken maailman huttua. Mutta kyllä sitäkin tulee. Kyllä sitä huttua tulee. Onneksi ei niin paljon enää nykyään, kun ajattelee. Ei kaikkia pelejä tarvitse remasteroida. Ei. Mä odotan edelleenkin sitä Time Commandon remasteri. En saa varmaan sitä koskaan. Deadly Premonition, kiitos. Deadly Premonition Remaster. Tämä oli Controllerin pikapeliarvio.